Parapa räppi, kaverit teki biitin, niin tulee räppi fätti. Ei tarvi mätkiä säkki kädet muutenkin paskana. Olkapää ei pysy sijoilla 200 kertaa vastataaks. Enää tohon kun se leikataan kohta just sen takia. Ei vaan pistä tarvi katso kun mä oon semmonen apina. Et ei tarvi huitoa, mä oon liian nopea siinäkin. Käytä hallintaa otteita ihan niinku ne ei riittäisi. Ihan saatana sairas liiku radalaina. Et kuule ikin mitään jos se biisi tänne paina. Te biifeitä saita varmaan jokaisella riimit. Ei oo sanottavaa mitään, heitän sun suu kiinni. Choo beatit. Kun ne sanoo et liikkuu ku juna, sinsit. Sairasta ku yhden junamies. VR, mitä tapahtuu kun mulla on päässä GM. Miettii et onks aamu, heräsinkö äsken. Heräsin elämän vasta ja nyt räpissä käske. Jos joku koittaa vastustaa, löytyy taskusta avaimet aina. Mä tuun teidän kämppiä, teidän akkoja paina. Mulla on porukka joka paikassa, tuleeko osumaan joka ajan. Ei se tajunnut ajaa, sen takia varmaan vetää kaman vierki, ettei pysty liikkuun yhtään mihinkään. Mut jos sä näet mun kyylille, et nää piripäät on niinku selvinpäin, vaikka olisin sekas. Kuuluuks se teille? Hommatkaa mulle jo tekarit. Yks hammas puuttuu, täytyis olla kultainen. Julma, en ikin haluis olla omalle kullalle. Kuka teistä haluu mut? Se oli iskuyritys, ooks nyt vittuuntunut? Jos et kato loppuun, et tätä ei tajua. Jokas teistä haluaa, kuka teistä alkaa katua? Rupee tulee tavua, rupee tulee savua. Polttele sitä ihan vitusti, niin kuin haluan. Joten kuuluu se kenellekään. Polttele vaan hitit rauhassa sekaisin pää. Mut ei ne kiinni jää, ne on niin sairaat. Ei ne saa kiinni niitä, painais joka puolista. Olis seksi kun ei kerro teille mitään enää mun eksistä. Joten nexti, tulee vaan parempaa. Pitää varmaan sanoa next level, kannattaa rakentaa. Noista se biisi, niin tulee aina paras. Jos teen se freestylella, niin on se paras. Venään nyt mä venätään räpin loppuun. Mä poltan tupakan aivan kohta, potki teijät takas kohtuun. Kuohtelin pieni vielä, ette tajua musta mitään. Paras rektaa Suomessa, varmaan Suomi räpistä pitää.